Pientalon hybridivaraaja on tyypillisesti 500-1500 litraa, riippuen talon koosta ja energian tarpeesta. 1000 litran hybridivaraajaan saamme ladattua noin 60 kilowattituntia energiaa silloin, kun varaajan lämpötila nousee keskilämpötila 50 astetta. Hybridivaraajassa on tyypillisesti 2 käyttövesikierukkaa, varaajan alaosassa aurinkokierukka, johon voi kytkeä aurinkokeräimet, sähkövastus tulee yleensä varaajan yläosaan, jolloin se hoitaa ylläpitolämmityksen ja varmistaa aina lämpimän käyttöveden saamisen. Varaajassa on myöskin anturitaskuja ylhäällä, keskellä ja alhaalla lämpötilamittausta ja ohjausta varten. Mikäli käytetään 4-tie-sunttiventtiiliä, voidaan ottaa talon lämmitysjärjestelmän pääenergia varaajan keskiosasta, eli varaajan tasauslevyn alapuolelta, jolloin säästetään varaajan yläosan kuumempi vesi lämpimän käyttöveden tuottoa varten.